Me teemme muutoksen ja muutos muokkaa meitä. Muutos on mahdollisuuksien näkemistä ja niihin tarttumista. Oman tiesi löytämistä ja parhailta oppimista. Se on sinun polkusi osausta osaajaksi. Uudelle uralle ja ammattiin. Mitä muutos merkitsee sinulle? Onko se rinnassa tykyttävä hieman epävarma tunne tulevasta vai sitä, kun sisäinen intohimo antaa unelmille siivet? Muutos tuo meidät yhteen ja mahdollistaa vuorovaikutuksen. Osaossa kuljet kohti uutta osaamista. Se merkitsee kovaa työtä, naurua, kavereita, tuoreita taitoja ja juuri oman näköistä polkua työelämään. Muutos huomioi sen, mistä tulet. Mutta kiinnostuneempi se on siitä, minne menet. Muutoksessa ei ole kyse siitä, millainen maailma on nyt, vaan millaiseksi se muuttuu tulevaisuudessa. Me näemme muutoksen suurena mahdollisuutena. Osaossa teemme sen yhdessä. Osao. Kaikki on mahdollista.